Saavumme nyt Nurmeskylään lähelle Ylikylän rajaa Käkisärkkä-nimiselle tilalle. Tilalla asuu 25.6.2017 100 vuotta täyttävä Olga Kuittinen, omaa sukua Martikainen. Olga on asunut tällä tilalla vuodesta 1947, mentyään avioliittoon Juho Kuittisen kanssa. Avioliitosta syntyi Jouko-niminen poika 1948. Puolisoa ei tarvinnut etsiä kovinkaan kaukaa. Nuovoreissahan tuli. Toisella puolella järveä, joo. Joo, äiti, se oli, kuoli kotona. Minä sain hoitaa hänen vanhuutta. Puolison pois menon jälkeen 1985 hän jäi asuttamaan tilaa yhdessä poikansa kanssa. Oli lampaita ja lehmiä ja hevonen ja mieheni joutui sairaalaan leikattavaksi. Minä jäin yksin sitten sen karjan kanssa ja pojan kanssa. Poika on huolehtinut minusta ja kotona sopi olla, kun milloin ei ole sairas. Minä jäin niin sairas sitten. Kautta aikojen nuoriso on huvitellut käymällä tansseissa, mutta Olgaa tanssiminen ei ole koskaan kiinnostanut. Minä en oppinut tanssimaan takaa enkä oikein välittänyt. Äiti ja vanhain sisar, ne olivat sitä tanssia vastaan. Ja eikä ollut siinä niin kaveria, jonka kanssa olisi kulkenut. Lähellähän siinä oli Seurojan talo naapurissa. Kylän yhteisistä tapahtumista Olga muistaa muun muassa kinkerit. Olihan niitä kinkerit joka vuosi. Minä jo olin liian vanha kinkerissä jo käymään. Maatilatöiden ja karjanhoidon vastapainoksi Olga rakasti käsitöitä. Siitä olisi voinut muodostua jopa ammatti. Verkkasin ikkunaverhoja monet muihin vieläkin sinun ikkunassa. Olin pukimolla. Lehtisellä pukimolla. Onko jotain, tulluko mieleen semmoista jotain asiaa, mikä kaduttaa? Mitä olisitte halunnut tehdä toisella tavalla? Niin, miksi se vaihtamalla. Vaihtamalla ei. Myöskään kaupunkielämä ei Olgaa houkutellut. Mitäpä siellä kaupungissa? Pitkin katuja kävellä. Iltasella. Nuorisolle ei tällä 100-vuotiaalla neuvoja ollut, vaan hän luottaa heidän kykynsä pärjätä omilla neuvoilla. Nuoriso on sen verran viisas, että ymmärtää itse. Pitkän iän salaisuuden Olga paljastaa lyhyesti, mutta ytimekkäästi. Mitä siihen osaa vaan sanoa? Syöviä tekee työtä. Niin. Silloin kun jaksaa. Niin, kyllä. Ja silloin kun jaksaa.